Morjesta. Se olisi kebab-testi, hei. Tänään on tiistai. Ja kebabbi alkoi tekemään mieli. Mie on tässä kotimatkalla töistä Lahesta. Niin mie pysähdyin tänne Iitin kuntakeskukseen, eli Kausalaa. Tältä näyttää Kausala. Mennään kohta Kausalan torille syömään, toi kebabbi arvostelee. Mutta tilanne on nyt siis semmonen, että mie yritän aina tässä lähialueella, jos pongaa jotain uusia ravintoloita, niin käydä testaas. Niin täällä on tämmönen, hei, uusi kebab-paikka. Tai ei tää nyt enää uuskaan joo, mutta Restaurant Fiore Kausala. Mie en siis oikeesti tiennyt ennen. Mie on pongannut tän, kun joskus on tästä ohi ajanut, että tässä on joku ravintola, mutta mie on luullut, että tää on ihan joku kaljakuppila, mutta tämähän on kebab-paikka, kebab-pizzeria. Ihan tuolla näkyy Italian lippu, sieltä saa kebabia, pizzaa ja toisaalta toi karhu tuossa oven päällä viittaa, että sieltä saa myös kyllä alkomahooliakin. Kausalassa, täällä on varmaan joku kohta katon Wikipediasta, mutta jos minä sanoisin 5000 asukasta tässä Kausalan taajamassa, niin ollaan varmaan aika niin kuin lähellä, niin täällä on kuitenkin kaksi kebab-pizzeriaa. Tuolla on toi Sulo, josta mulla on jo arvostelu tällä kanavalla, ja nyt on tää siis Ristorante Fiore. Ja sitten on tossa on toi Apsi ihan tosta kivenheittoja. Sitten vielä vähän enemmän tuonne, kun lähdetään Apsilta tonne Lahden suuntaan, niin siinä on toi Matkakeidas. Sieltä saa Heseä ja kotipizzaa ainakin ja sitten niiden omia niitä alakartteannoksia. Niin kyllä ei nämä kausalaiset näin niin kuin nälkää kuole tällä ravintolatarjonnalla. Että, ja tuolta, ei Sulosta, Sulo mainittiinkin jo, vaan tämä joka palo, tämä pubi. Villemesta, se on rakennettu uudestaan, sen joku virolainen meni kännipäissään polttamaan. Tuossa 3 vuotta sitten, mutta se rakennettiin siihen tilalle, palaneen tilalle, niin uusi rakennus, niin sieltä saa pizzaa. Että jos olette tulossa tänne Kausalaa päin, niin mahdollisuuksia löytyy, mutta nyt mennään katsoa, että minkälainen mahdollisuus tämä Fiore on kebabin suhteen, että onko se niin sanotusti nuorisokielellä vörttiä vai ei. Onhan täällä vaikka mitä. Vaikka ja mitä. Kyllä vaan. Sehän oli ihan tommonen kyläbaarin tapane. Tilaa oli vaikka kuinka, siellä pystyisi pitää vaikka kuinka isot juhlat. Tosi siistit, ehkä vähän semmoinen mannermainen tuoksu, mutta siisti paikka kyllä. Kaikki ne niin kuin ruokalistat oli semmoisilla videotauluilla. Ja ihan kiva. Voisi mennä joskus vaikka ottaa kuppiin. E92 sai pesun, niin nyt kehtaa ajella taas kylillä. Mutta se siitä. Demarin esittelystä me vähän nyt syömään, kuulkaas. Palataan kohta. Ei ihan 5 000. 3775 asukasta on Wikipedian mukaan. Kausa on ollut 2 vuotta sitten. Mutta. Siinä on Ristorante Fiore. Kebab Ransk. 12,90. Niin katsotaas. Avataas paketti ja katsotaan, että mikä on meininki. Morjesta pöytää. Siellä on ranuja aika reiluun käden lykätty. Tuossa on lihaa. Tuolla on salaatti. Joo. Eikä tässä ole. Niin vaan, ettei tässä ole reikää tässä foliossa. Just on pesty farkut, niin viittis mihinkä kebabbi rasvaa. Aika vähän näköisesti on lihaa, joku tommonen jogurtti, valkosipuli, hässäkkähän siinä on, mutta nälkä on niin kova, että näkö haittaa. Oikeesti nälkä on kova.
käyn työpäivän aikaan yleensä lounaalla semmoisessa paikassa, mikä ei ole niinku... Onpa muuten raskasta. Herran Jumala. Kattokaa nyt. Ei ihme, että vähän pursuaa. Oho. Niin tota... Käydään syömässä työporukalla usein semmoisessa paikassa, missä ei ole niin sanotusti semmoista niinku seisovaa pöytää, vaan tuuaa. No sehän meni ihan säädöksi, kun toi ratti oli vähän vinos. Niin se on mun ständi. Joo. Sanotaan hyvän makoisia. Joku tämmönen grillimauste. Oltu on. Lihaa. No onhan täällä nyt lihaa. Katsotaan tätä lihaa. Siis lihassa on selvästi tommonen joku ruskeen oranssi kastike tuon valkoisen lisäksi. Tossa vähän vielä lihasta zoomia. Lihan alkuperästä ei tietoa. Samsungin halusi kertoa mulle kesken videon kuvauksen, että päivitys on asennettavaksi valmis. Kiitos vaan. Tää on tuttu maku. Ne on tosi huono kuvailee makumaailmoja. Ne on jossain Kouvolan Kebulassa tämmösen maistanut. Tää on ihan ok. Ottakaa tuosta kuvakaappaus, kun menen sen kebablihan. Semmonen niinku... Ottakaas nyt. Se on makea. Siitä tulee niinku barbecue-kastike mieleen nyt. Lihan rakenteeltaan ihan miellyttävää, tosi pehmeätä, tosi suussa sulavaa. Ja kuumaa. Kyllähän täällä nyt tätä lihaa on ihan. Ja ok, 12,90. Eli hinta on löydetty. Mutta on tässä syötävääkin kyllä. Ihan kiva. Ihan kiva. Tämähän on jossain ollut, jossain Kouvolan Kebulassa. Tää kyseinen maku. Ei ollut Atlaksen maku tai ole. Mutta tota... Maistetaan salaattia sitten. No juman kautta, kun on tiukasa. Tässä on saldea. Ja nokamakunen tomaatti ei ole mikään näivettynyt. Täällä on salaattia, kurkkuu, tomaattia, punasipulia ja tämmöinen oranssi kastike. Ihan jees kuulkaa, ihan jees. Ei tää mikään toivoton oo missään nimessä. Ja äärimmäisen ystävällinen oli se myyjä kautta kokki.
tosi, tosi kivan oloinen jätkä. Mm. Oh. Jepäs jatkan nyt kuulkaa syömistä. Mun loppuu kädet. Siinä on salaatti ja siellä on kebuannos. Analysoidaan kohta vielä vähän tätä filosofista kysymystä. Suora lähetys. No ei ole melkein suora. Enpä suora lähetys. Kausalan torilta. Joo, katsotaan kohta. Se olisi Kausalan kebu lähes tiensä päässä. Ihan ok. Hannes Luotola sen sanoi, että eipä näistä nyt ihan hirveitä niin kuin eroja pysty tekemään näiden peruskebuloiden välillä. Että tämä on tätä samaa. Tästä täytyy sanoa, että tuossa oli just tommonen toi, siis ruskea, makea, PPQ-mainen kastike seassa. Mutta tää on tämmönen perus. Perusesitys, eihän tästä niinku, ei tää jää mun niinku maailman historian kirjoihin minä suurena sinfoniana. Katoin, että onko ajanut heti itteni päällä ruokaa, mutta ei tainnut olla onneksi. Mutta siis sanotaanko nyt näin, että jatkossakin jos on nälkä, kun tuun tästä ohi, niin voin ottaa kebabin ja that's it. Ihan ok. Tämmönen kolmosen kebu. 3/5. Olen paljon huonompiakin syönyt. Koko riitti. Maku ihan ok. Lihan rakenne ihan ok. Liha on semmonen niinku tosiaan pehmeä rakenne. Ehkä vähän enemmän suutuntumaa olisi voinut olla. Kastikkeena tommonen PPQ-juttu ei ehkä ihan mun niinku ultimate favorite, mutta ihan ok silti. Hyvää vaihtelua. Ranut hyvin kypsennetty, hyvin maustettu. Salaatti fressiä. Hyvänmakuinen kastike. Mutta ei siinä. Mies on tämän loppuun ja käynnistelen koneet kohti Kouvostoliittoa. Ja jos mie sanoin, että toi oli barbecue-kastiketta, niin siis se vaan vaikutti siltä. Mä en tiedä asian oikeeta laitaa, koska mie on amatööri. Kiitos kaikille kaikesta ja nähdään taas seuraavaksi. Tuohon tuli joku nuorisolauma. Tuohon korjan. Nyt me on korjan torilla. Kausalan torin terassille. Niin minä syön tän ja lähden. Niitä karkuu kohta. Nähdään taas. Moro. Ei voi olla totta. Arvosana nousi just 0,25. Minä en ollut bongannut, mutta tuolla oli KitKat Mini tuolla pussin pohjalla. Ei ole totta. Kiitos, Ristorante Fiore. Fiore tarkoittaa muuten kukkaa italiaksi. Niin ei siinä mitään. Tulkaa hei Kausalaan nauttimaan elämästä ja juomaan vaikka kaljaa tähän torille, niin kuin jotkut paikalliset nuoret on tehnyt. Mutta ei siitä sen enempää. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän. Moi.